No niin, se oli se, elikkä se olisi Tatsuini leimattu nytten. Ja nyt kun on leimattu, niin voi laittaa taas muokkauksia kiinni. Kuten huomaat, tää on aika iso rako. Rengas ei tule yhtään kaarelle. Takana sama juttu. Mulla on tulossa muutosten vielä jotain ehkä eri vanteita joku tähän, että se saa vielä lähemmäksi tuota kaarta. Täällä on aivan kauhea rako. Ja nää renkaat on tosta autosta tuolla. Ja se oli sen mukana. Mutta tälle olisi nyt tänään aikeena pistää takapäätä alemmaksi ja samalla keulaa pikkusen matalammaksi. Siistimän näköinen. Siinä olisi tämänhetkinen niin sanottu saakeli. Siinä olisi tämänhetkinen niin sanottu alustasarja. Tää on etutolpat, vakiot, jossa on vaan hulluna lyhyemmät jouset kuin normaalit. Tuo yläpää on vähän huono. Ja sitten taakse on joku aivan ihmejouset. En tiedä mitkä nämä oli tässä autossa, kun mä ostin tän näin. Nämä on joku todella paljon paksummat ja sitten katkotut jouset, joilla saa peräpään sitten tippua aika paljonkin. Ja noilla saa sitten keulan tippua hyvin. No, yksi kompromissi aina, kun pistää tämmöisiä, että ajettavuus menee ihan persilleen, mutta se nyt on pikkujuttu tämmöistä saada, että se muutenkaan mikään hyvä ajettavuus. Vaihekeppiä täällä, niin tää on ihan... Missähän tässä on vapaa? Tossa on vapaa. Pistää ykkösen päälle. Se on ihan... Nyt on vaihteella. Nyt on kakkonen päällä, niin se pyörii ihan noin paljon. Siellä on puslat väliä, mä en oo jaksanut niitä vaihtaa. Ei olisi mikään ihan kauhea homma tähän vaihtaa ne puslat, mutta en oo siis jaksanut vaihtaa. Ja sitten on tulossa tommoitteet valot joskus. Noita pitäisi asettaa. Noitten pitäisi mennä ihan suoraan tuohon vakiovalojen tilalle. Ne on semmoiset LED-tuuninkiumpiot, siinä on semmoinen puolikaari. Mulla on moottoripyörässä sama. Ja noin pitäisi myös tuohon tehdä joku vähän fiksumpi grilli, noin upottaa tonne sisälle. Silleen ne on silleen hyvin siellä, koska nyt ne on vaan tosta niinku läpi pultilla. Ja tää on jotain tämmöstä verkkojuttua, vähän huonosti maalattukin ja kaikki. Tuohon vaan vedetty läpi pultilla sit paikalleen noin. Ihan siistin näköiset ne on. Hyvinkin kirkkaat. Lähtee toinen puoli jo. Voi vittu. No niin, saa. No voi vittu tätä. Ups. Upsies. Tämä meni vaan mutterista. Näköjään silleen, että toikin näyttää.
vaikuttaa menevän siihen jotenkin. Näillä on näköjään kumpuriakin. Vittu se karkas nyt tonne noin. Käsi. Noin. No, se pysyy siinä. Tuo vaan nippareilla tuohon kiinni ja se on hyvä. Noin. Molemmille puolelle tolpat vaihdettu. Siinä on vanha. Ja nyt mä pistin noin mangeliset, noin jonkun, onkohan se Korimalla KE70, eli siis takaveto Corollan mangeliset. Tai jonkun takavedon, koska ne on levittävät. Nämä on etuvedosta, eli siis tuosta serrystä. Niin nämä on aika pienellä eteellä, ei kun isolla eteellä. Noin on tosi pienellä, joku 13 tai joku sinne päin, niin noin levittää tosi paljon enemmän. Ja ne kyllä tosi matalemmaksi. Tänne ei mahu, no tänne mahtuu käsiväliin. Tai kyllä koomisessa kulmassa nyt, kun takana, mä en tiedä onko noin vakiojoukset vai ei, mutta ne siis näytti tosi paljon vakiojousilta. Mä vaan tökkäsin ne taakse leimanajaksi, koska vanhat jouset oli, no tietty ne oli huonot, ei mene leimasta läpi niillä. Mutta tää on jotenkin ihan typerän korkea täältä takaa. Kaverilla on kanssa Datsuni, tai ei ole enää, niin sillä oli kans ihan vakioalusta, niin se oli takaa paljon matalempi, vaikka siellä oli niinku vakiojouset. Nyt tää on ihan semmoinen ihme etukeno 80-luvun stansessa. Sitten kun saa nuo jouset vielä tuonne taakse, niin sitten tulee aika hyväksi. Nyt tois keulassa ihan länässä ja takaa. Sitähän saisi vielä matalemmaksi. Se on aika hyvä noin. Se on pikkusen etukenossa, joka tuo sitten vähän niin sanottua 80-luvun henkeä tähän. 78 vuosimalli tää auto on. Niin. Tosta tulee seuraavaksi pientä rassausvilmiä. Tää on uusi nostos. Tällä hetkellä mä just kävin hakemaan satulan korjaussarjaa siihen ja siitä tulee sitten myöhemmin pientä filminpätkää, että mitä mä olisin tehnyt tai mitä mä tiedän sille. Joo. Tämmönen prosessi tänään. Hei hei.